Tänään Rikospaikan studiossa puhutaan rikostutkijan työstä ja vaatimuksista. Studiossa on Niko Rantsi, KRP:n ylikonstaapeli ja dekkarikirjailija. Mutta kun juttu on pimeä, niin millä se tutkinta on auki? Mikä on ne niin kun rikostutkijan tärkeimmät ominaisuudet? No kyllä tutkijan tärkeä ominaisuus on myös pitkäjänteisyys ja ryhmätyökyky. Ja tahtotila on se merkittävä asia siinä, että saadaan niin kuin juttuun vauhtia. Että kaikki rakentuu sen päälle, tämän tahtotilan päälle. Ja jos siinä on puutteita, niin silloin sitä jää paljon tekemättä myös asioita. Eli sitä työtä ei voi sellaisen ihan niin kuin virkamiesmäisesti tehdä? No ei mun mielestä. Että jos mietitään vaikka henkirikosmaailmaa ja on pimeä henkirikos, niin kyllä siinä niin kuin virka-aikaa ei riitä ensinnäkään, vaan siinä tehdään pitkää päivää ja joskus viikkotolkulla niin kuin semmoista intensiivistä tutkintaa, jotta saataisiin läpi murtojutus. Mutta vaikka olisi kuinka sinnikäs, niin saattaa olla, että tarvitaan pala onneakin siihen. Joo, se on totta, että kun perustyöhön pitää tehdä aina kunnolla ja sinnikkäästi yrittää uskoa siihen, että saadaan niin kuin pimeäkin juttu selvitetyksi, mutta se onni monesti sitten seuraa siellä matkan varrella, ei aina, mutta usein, kun jaksaa vaan tehdä töitä kovasti ja uskoa siihen lopputulokseen, niin sitten se ratkaiseva vihje tai joku muu onnenkantamoinen saattaa tulla sieltä, mutta onko se onnenkantamoinen vaan sen kovan työn tulos? Millainen se normipäivä on? Henkirikoksia ei riitä kaikille päiville, onneksi. No onneksi näin. Normipäivä, niin kuin yksikkö, missä minä työskentelen KRP:ssä, niin se on monesti kyllä toimistopäivä ja se tarkoittaa erilaisia palavereita, jossa mietitään, miten tutkintaa viedään eteenpäin ja toki suunnitellaan kuulusteluja, tehdään kuulusteluja ja ollaan sen aineiston äärellä, mikä kuhunkin juttuun liittyy. Toki sitten aina kun mahdollista niin, tai tarve vaatii, niin lähdetään kotietsinnöille, kiinniottoja tehdään ja maastoetsintöjäkin tarvittaessa. Että se sitten vaihtelee, mutta ehkä tyypillisin päivä itselläni on kyllä toimistopäivä. Eli koko ajan on joku juttu kesken? Aina joku juttu kesken ja meillä jutut on yleensä aika pitkäkestoisia, että sanoisin, että 3 kuukautta on niin kuin minimi jutun kesto. No millainen se fiilis on, kun se läpimurto tulee ja siitä päästään eteenpäin? Syyllinen tai ainakin epäilty paljastuu. No jos läpimurrosta puhutaan, niin onhan se siis rikostutkinnassa se huipennus, mutta sen jälkeenhän tietenkin on vielä kova työ edessä saattaa se materiaali ja se aineisto niin kuin lopulliseen muotoon ja syyteharkintaan. Et matkaa vasta puolessa välissä periaatteessa, vaikka oltaisiin jo niin kuin selvillä tekijästä. Olet ollut 30 vuoden uran aikana monissa isoissa jutuissakin kiinni. Turun puukotus, Hyvinkään kattoampuminen. Millainen tällainen poikkeuspäivä esimerkiksi siinä Hyvinkään tapauksessa oli? No poikkeuspäivä niin kuin omalla kohdallahan oli niin, että aamulla kun heräsin, niin huomasin, että nyt on töitä tiedossa ja siitä sitten tunnissa työpaikalle ja seuraavan tunnin aikana siirtyminen Hyvinkäälle. Ja siellä tietenkin oli tehty töitä paljon yön aikana ja tilanne oli hyvin kaoottinen ja näin poispäin. Että tekijä oli siinä vaiheessa kiinni ja siitä alkoi sitten meidän vastuu vetää tutkintaa eteenpäin. Mutta se, että se vaikka KRP:llä on tutkintavastuu tämmöisessä jutussa, mikä tapahtuu jossain päin Suomeen, niin kyllä se yhteistyö on erittäin merkityksellistä sen paikallisen poliisin kanssa, että yhdessä sitä työtä tehdään ja siinä tietysti menee kalenterit ihan uusiksi niin kuin kymmeniltä poliiseilta, joka vaikuttaa tietenkin myös sinne perhe-elämään, vapaa-aikaan, että siellä niin kuin, se ei pelkästään sen virkamiehen kalenteri, mikä menee uusiksi, vaan siellä sitten kotonakin mietitään asioita ihan uudelta kantilta. Olet näissä kirjoissa, dekkareissa kuvannut myös tätä, että kuinka se arki sitten menee siellä perhepiirissä uusiksi, niin kuinka raakalaismaista se on poliisia kohtaan tai miltä se tuntuu, kun juttu vie ja perhe jää? No kyllä se joskus oma tunto on kieltämättä kolkuttaa, kun se työ vie, mutta se, että jos on pitkään parisuhteessa ollut, niin kyllä mä luulen, että siellä jo toinen puolisko sitten ymmärtää sen työn vaativuuden ja luojan kiitos sitten kuitenkin näitä tämmöisiä lähtöjä, äkkilähtöjä pitkäksi aikaa vaikka pariksi viikoksi toiseen kaupunkiin, niin niitä on harvoin. Mutta kyllä se on totuttelemista ja aina se kuitenkin pikkasen kolkuttaa siellä mielessä, että kun joutuu jättämään sitten mun perheen niin kuin keskenään
miten rikostutkinta on nyt 30 vuodessa muuttunut? No kyllähän se on muuttunut melko lailla, jos mietin sen 90-luvun alusta, kun itsekin tuli poliisiksi ja 95 vuonna menin Helsingin poliisin tutkintaan, niin menetelmät on kehittynyt, mutta perusasiat on säilynyt samana. Esimerkiksi jos mietitään kuulustelujen merkitystä rikostutkinnassa, niin se on äärimmäisen tärkeä osa sitä, vaikka monesti niin kuin pohditaan tätä, että onko DNA-ta sormenjälkiä, teknistä näyttöä jossain jutussa, mutta se perinteisten menetelmien käyttäminen on erittäin tärkeää. Ja nyt sitten jos otetaan näitä muutoksia, niin kyllä niin kuin tietenkin ensimmäisenä mulla tulee mieleen tämä järjestäytyneen rikollisuuden niin kuin nousu, kasvu, näkyvyys kadulla. Ja sitten tietenkin kansainvälisyys ehdottomasti on niin kuin iso asia ja internet on se yksi, jossa tehdään monenlaista rikollisuutta. On lasten hyväksikäyttöjä, asekauppaa, huumekauppaa, tämän tyyppisiä asioita, niin työmaata riittää kyllä jatkossakin. Tämän päivän uutinen kertoo nyt, että syyttäjät on hakenut Cannonball MC:n lakkauttamista. Aikaisemmin on samaa prosessia käyty United Brotherhoodia vastaan, niin onko tämä hyvä keino toimia näitä jengiä vastaan? No en ehkä oikein henkilö nyt ottamaan kantaa siihen, mutta kyllähän Euroopassakin näin on toimittu, että sieltä tämä käsittääkseni tämä malli on niin kuin saanut alkunsa ja kyllä niin kuin mun mielestä järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan täytyy niin kuin tehdä asioita, jotta se ei saisi liikaa valtaa tässä maassa. Että tämä on yksi keino sitten yrittää sitä. No, olet kirjoittanut 2 dekkaria ja niin paitsi tämä poliisin kiire on yksi teema, niin toinen teema on siellä sitten myös tällainen yhden päähenkilössä vainoaminen. Ja mä halusin nostaa tämän vainoamisen tässä kirjassa esille, koska mä pidän sitä hyvin vakavana asiana, johon pitää puuttua, jolla voi olla yksittäiseen virkamiehen niin kuin hyvinkin voimakas vaikutus ja nakertaa sitä työkykyä ja muuta hyvinvointia. Näitä tapauksia kyllä on, mutta se, että kuinka paljon, niin siihen en osaa sanoa kyllä. Mutta haluaisin nostaa tämmöisen tärkeän teeman, yhteiskunnallisen teeman tässä kirjassa esille. No miten se vaikuttaa siihen poliisimieheen? No se saattaa päivittäin pyöriä mielessä. Ja lähipiiri välttämättä sitten ei aina ymmärräkään sitä, että mistä se otsa on kurtussa niin sanotusti siellä virkamiehellä. Että se ei välttämättä olekaan se perustyö, vaan se voi olla se asia, mikä siellä niin kuin on vaivannut tämän vainoamisen myötä tätä henkilöä. Ja kyllähän se työkyky varmasti vaikuttaa ja se on myös työturvallisuusasia niin kuin työyksikössä. Että jos jollakin on tämmöinen tilanne päällä, niin silloin merkitystä myös kollegoiden suuntaan. Olet 2 kirjoittanut, niin kuin äsken sanoin, mutta onko jo 3 työn alla? Se on työn alla, mutta alkuvaiheessa. Että pitkälti suunniteltu, mutta nyt sitä joutuu odottamaan semmoisen reilun vuoden. Että se on sen verran kovaa hommaa ja tuo päätyö pitää hoitaa kuitenkin kunnialla ja muutakin elämää, että aika ei riitä kaikkiin.